Hyvä päivää, täällä on Superananas, ja tervetuloa uuden pelivideon pariin. Tänään vielä ollaan pitkästä aikaa. Siiä! Mihin meni? Noniin, sitä mennään pelaamaan tänään. Noniin, mennään, katsotaan mikä meillä siinä menee. Noniin. Ja muista käydä me sitten laamaan sitä mun videoni. Otetaan. No niin, mennään peliin, katsotaan kuinka meillä siinä menee. Viimeksi pelattiin Surtastista. Surtusti. Katsotaan meneekö nyt paremmin. Jo mennään peliin. Mennään. No niin, nyt päästiin tänne peliin. Peliin päästiin. Meillä tuli Vertigo. Vertigo. There's enemy. No. Ja eikä kuollut. Kummasta se tulee? No. Jaa, tilanne on 1-1. There's enemy. No. No. Let's hear. Juhu. Ja tilanne on 2-1. No sinne meni molemmat. Get wrecked.
Pommis here. Oops. Let's see. Lähellä oli. Let's see. E site. East B site. Mitä hitsi? Terveys kumminkin. Viisi kolme. Ja hyvä. Ai ai. Ah, sinne meni.
Saakeli. Itse se yllätti. Nice. Tää on kyllä. 27 pistettä. Tek viipun. No niin, viimeinen erä. Sinne meni. Easy game, helppo peli. Voitto. 3.7. Yes. Get wrecked. No niin, tämmönen peli tällä kertaa nyt voitettiin. No niin, tämä meni peli meni hyvin. Yes. No niin. Meni hyvin. Ne kiitos paljon. Sitten mä videoni. Ja painakaa sitä yläpiukkua. Ja käy tilaa maksaa mun kanavani. Käy kun laittaa kommenttia sinne. Pelataan ensi videossa taas. Siis kun kilpailuissa tilaa. Tai sitten taas vingi meni. Katsotaan. No niin. Nyt se on. Näin ensi videossa. Siihen asti. Nyt se on. Moi! Ja nähdään ensi videossa. Moi!